Moi Natalia. Hei Satu, tervetuloa. Kiitos. Tiedätkö, että tässä nämä koneet nyt on, mistä meillä on ollut juttua. Ja täytyy kyllä sanoa, että en oikeasti kyllin voi sanottaa, että kun hyvältä tuntuu se, että kun vuosien käytön jälkeen on meillä tullut niin sanotusti tiensä päähän, niin nyt yllättäen avautus mahdollisuus, että jollekin on näistä koneista vielä hyötyä. Et kerroksä mulle vielä kerran, että mihin nämä matkalla? Ja kiitos tästä paljon Satu. Se lähde Nigerian. Mieheni on Nigeriasta, kuten sä tiedät. Meillä on Satjo siellä ja me autetaan nigerialaisia naisia tulla yrittäjiksi. Mä sydämestä kiitän sulle ja mä pakatan se itse laukun ja otan mukaan. Okei, kiitos. Hienoa. Ja mun pitää sanoa vielä, että Satu on mahtava tyyppi ja hän aina haluaa auttaa ihmisiä. Hän ei koskaan ollut Nigeriassa, ei koskaan nähnyt nigerialaisia ihmisiä, mutta hänellä on vastuullisuus ja hän aina haluaa auttaa. Ja kiitos paljon tästä. Kiitos.